Perrin. Perrin haastaa. Huiluttaa itse maalipaikkaan ja ratkaisee tämän kamppailun. Erkki pistaa 4-3. TPS ottaa kauden ensimmäisen vierasvoittonsa ja sai myöskin samalla maaliharasta ensimmäistä kertaa vierasotteluissa tällä kaudella auki. Kun Rekkonen lähtee tulemaan ohi keskitalon ja ujuttaa siitä heti tämän kolmannen erän alkuun Pelicansin neljännen maalin. Täällä lähtee Paaks. Taas Kia Heiskanen vastassa. Paaks haastaa. Kiekko pysyy lavassa ja sieltä käyttö. Ja herranen aika, mitä tekee Paaks. Hassuttaa Oliver Kaske. Hassuttaa Miro Heiskasen. Hassuttaa Ante Ekberin. Mutta nyt on sitten jo vähän liikaakin itseluottamusta. Tällä röllipeikolla Tappara tulee. Jukka Peltola ja maali! Jukka Peltola alivoimalla ja Tappara 1-0 johtoon. Mätsyymä Jounin itseluottamus on liikaa ja Rölli menettää kiekon. Jukka Peltola taistelee vimmatusti loppuun asti. Pitkä avaus kuitenkin Kukkoselta ja siellä on Julius Juttila nyt täysin yksi hyökkäys sinisellä Bertrand. Ja tämä itse on 2-2. Komea virstanpylväs on näin sitten. Kokeneella yhdessä ja lisää tulee 3-1 ja maalintekijänä Damien Fleury. Pelicans tulee Peresko OK. Kavetaan keskustan ja on Nokin kanssa. Wow, mikä soolo venäläispeluriltaan ja vie aatelaisen kahden maalin johtoon. Jypin puolustusalueen keskusta aukeaa kuin kunnia kuja Vadim Pereskoville. Kiekonne nappaa Antoine Lacanière ja vahvasti lähtee. Loistavasti tulee aivan upea maali! Antoine Lacanière, aivan fantastinen yksilösuoritus kanadalaispelaajalta, joka palasi kolmen ottelun pelikielon jälkeen kokoonpanoon tänään. Virto kiekko on Lindstein, pieni siirto eteenpäin Virralle. Virta katselee hyvin, ottaa vielä mukaan ja nyt tulee sitten kaunis kaappi. Voi hyvänen aika, mitä namuttelua. Eronen tarjoilee ja Jasper Lindstein maalin kulmalla pääsee vastustamattomasti niittaamaan kiekon verkkoon. Puhtisen kautta kiekko pomppii Tapparan puolustukseen. Lehtonen. Turkulainen antaa siihen paineen, riistää komeasti kiekon, Turkulainen! Ja komea maali! Komea riisto, kiekko pois Mikko Lehtoselta ja Jerry Turkulainen namuttelee siitä Jypin peliin mukaan. Olipa melkoinen torstai-illan namupala nuorelta Jyp-hyökkääjältä, 2-1! Katsokaa tätä kiekon riistoa, Turkulainen, ja höpöttää siitä sitten vielä Dominik Rakoviinan.